en tiedä, onko toi yhtään parvi, että on väärinpäin kääntää. Niin. Joo, mutta siinä on vähän... Ei oo se kulma tossa. Pitäisikö vetää tyynyt tähän mahan alle vielä? Jos niin kuin... Yksi. Onko valmiina? Tää. Noniin. Ja nyt pidä sitä pallosta kiinni, että nyt ne niinku törmäs eikä lähde taas kattoo. 1, 2, 3. Kyllä sattuu tuota toista sitten oikeesti. Sitä taisi lyödä naamataulussakin lattia. Kyllä nää suosui johonkin aika vitun luja. Naama täynnä tikkuja. Voi, älä ole siinä. Oi vittu. Sä pidit pallosta kiinni, niin se pallo paiskasi katu. En mä tiedä. Haluatko sä nähdä tähtiä? Ai vittu mun puolinaamaa on niinku silleen. Laita video. Näytä se video, mitä vittu oikein taas tapahtuu. Joo, katkaise vaan tähän, niin katsotaan se mitä tuolla taas tapahtuu.